Haloja. No, me tavattiin siellä yksi päivä viikko sitten siellä kaupassa, niin mä soittelen vaan, mitä sulle kuuluu. Anteeksi. Siis, kun sä lupasit mulle peppusia. Mitä? Nyt en oikein ymmärrä. No, kato, kun mulla on tämmönen ongelma. Pystyisit auttamaan mua tässä? Niin? Kysele vaan. Et kato, kun mulla olisi niinku... You can't touch this. You can't touch this. Bää. Mäkinen. Siitin, eli penis on eräiden urospuolisten eläinten sukupuolieli, jolla on keskeinen rooli lisääntymisessä, seksuaalisuudessa ja eräillä nisäkkäillä virtsaamisessa. Siiti toimii uroksen ryhdyntäelimenä. Siittimen kautta elimistöstä poistuu siemenneistö. Seksuaalisen kiihottumisen myötä siitin paisuu erektio, mikä on edellytyksenä onnistuneelle yhdynnälle. Halo? Jorma, ootko vielä linjalla? Se on, kuka siellä soittelee? Siitin on pehmeästä siinä kudoksessa muodossa. Onks Jorma puhelimessa? Joo, ketä sä tavoittelet muuten? Jorma Sillanpäätä. Joo. Missä päin asua? Tuolla, mä en oikein muista, oliko se nyt joku Juupajoki vai mikä se oli? Joo. Niin mikä sun asias on? Niin, että mä vaan tavoittelisin tuota Jorma Sillanpäätä, että kun mulla olisi tommonen niinku koululuento tossa. Joo. Siis Joo, no nyt tämä ei tullut... Hamsterin veljen tytär, kato kaipas tuommoista apua. Mulla on kassisaurus. Halo? Halo, no moi Jorma. Onko Jorma tähän aikaan pystyssä? Mikä vitu Jorma? Onko Jorma tähän aikaan pystyssä? Mika. Niin, hei nyt oikeesti Jorma, mä oon kasvattanut Marikolla aika pitkään, mutta nyt on oikeesti poliisi perässä. Sun on pakko auttaa mua. Justi. Eikö oikeesti? No ihan mun kannoilla, mä käännyn nyt tonne sivalle, tuu sinne sitten. Okei, moro. Joko, sun on pakko tulla. En mä kerkiä nyt. Voi elämä, kato kun poliisit on mun ihan perässä. Okei. Vailla. Kuka siellä nyt on? Hallolta. Halo? Haloja. Niin, kato kun mä oon lähes Kirvesmettälle, lähdetkö mukaan? Kirvesmetsälle? Niin. Missä semmonen metsä on? No se on kuule tuolla Kankkula, Se on, Missä? Se on, kato, tiedätkö Pariisin? Se on tuolla Arabiassa, kai sä tiedät. Niin, se on siellä. Pariisissa? Niin, Arabiassa, Pariisissa. Mutta ellekö sinne haluais lähteä, niin miten se olisi, jos me järkättäisiin treppeitä? Mistä tämä puhelu tulee oikein? Alaskasta. Alaskasta? Joo. No sehän on aika kaakana. Täällä on aika kylmä jumalauta. Vai Alaskasta saakka? Ja Pariisiin Kirvesmetälle? Eikö Arabia? Arabia? Ja mä voin Entysekkien luo. Mä sanoin, että älä ikinä tuu Alaskaan, täällä on melkein yhtä kylmä kuin jääkärun perässä. Jaa, mistä sinä soittelet? No, tää on tämmönen sukellusveden näköinen mammutti. Mammutista? Joo. Jaha. Joo, sun pitäisi oikeesti koittaa. Täällä on No. niin lämmin. No niin. Joo. Sun pitäisi oikeesti joskus käydä siellä Arabiassa. Siis siellä on aivan mahtavat kirvesmetsät. Sitten siellä Pariisissa siellä on vielä paremmat. Eikä hinna maksa paljon. Vai niin. Oon minä joskus reissunut. No oliko hauska? No miksi ei? No oliko lämmintä? On ollut lämmintä ja kylmää ja kaikkea sitä on kokenut jo tällä iällä.
Joo, no kuulemi, Pillumetsä. Janne. Halo. Halo, hei. Oisko sulla lainata tupakkaa? Mitä? Oisko sulla lainata tupakkaa, kun mä vedin viimeisen äsken? Ei oo, en polta. No, entäs? Oisko mä...